Kiitos. Olet valinnut tärkeän ammatin. Työtä riittää, sillä rakennettu ympäristömme ei ole koskaan lopullisesti valmis. Rakennat samalla suomalaista yhteiskuntaa ja jätät pysyvän jäljen. Rakentaminen on yhteistyötä ja onnistuminen riippuu oikeista kumppaneista. RKL on yhteisö, joka luo luottosuhteita jo opiskeluvaiheessa. Se on yhteisö, josta löydät tulevat kollegat, pomot ja alaiset ja uudet ystävät. Oppiminen ei lopu ammattitutkintoon. RKL jatkokouluttaa jäseniään ja tarjoaa myös FISE-pätevyyksiin oikeuttavaa ammattikoulutusta. Voit erikoistua vaikka rakennustyön valvojaksi tai betonityön johtajaksi. RKL vaikuttaa lainsäädäntöön ja edistää rakennusmestarien ja insinöörien ammatin arvostusta ja rakentamisen osaamista. RKL palkitsee ansioituneita ja valitsee esimerkiksi vuoden rakennusmestarin. RKL onkin koko elämäsi mittainen verkosto, joka on monelle tärkeää vielä aktiivisen työuran jälkeenkin. RKL tarjoaa jäsenistön käyttöön monet jäsenpalvelut. Virkistyminen monenlaisessa urheilu- ja harrastustoiminnassa oman porukan kanssa on olennainen osa työssä jaksamista. Kaikkea ei voi rakentaa yksin. Ota elämäsi verkostoksi RKL. RKL on luotetun tekijän merkki.